Viihteen moniosaaja, taiteilija Jorma Jope Ruonansuu on kuollut. Hän oli 56-vuotias. Ruonansuu aloitti uransa jo 16-vuotiaana ja hänet tunnettiin monipuolisena taiteilijana. Hänet muistetaan imitaattorina, muusikkona ja myös näyttelijänä. My name is Karhu. Tarmo Karhu from Helsingin verovirasto. TV-ohjelmia, musiikkia, valtava määrä imitointia. Jope Ruonansuun vuosikymmeniä kestänyt ura suomalaisen viihteen huipulla alkoi jo 80-luvulla. Hänet palkittiin urallaan muun muassa Emma-gaalan historian ainoalla huumori-Emmalla ja kahdesti vuoden viihdetaiteilijana. Ruonansuu muistetaan esimerkiksi Jopet Show sketsiviihdesarjasta, jota tehtiin 6 kautta. Niin kuule! Ei niitä rahoja vaan ollut vielä tullut, mutta kyllä ne tulee varmasti sieltä. Kaino, tarjoa mulle yksi kalja itse. Ruonansuu teki urallaan yhteistyötä monien muiden suomalaisten taiteilijoiden kanssa. Pidän Jopea erittäin hienona koomikkona ja Jopessa on myöskin samanlainen tarve kuin mullakin, että myöskin vähän syöntiä tunteita, niin kuin hän muutamissa lauvoissaan teki. Ja koki, me haluttiin itsellä vähän muutakin kuin pelkkää komikkaa. Kyllähän Jopeita jäi sellaisia lentäviä asioita, joita sitten saadaan pois sanossoja ja juttuja, jotka jää elämään. Terveysongelmat rasittivat viihteen monitaiturin uraa. Ruonansuu kävi talvella 2015 lihavuusleikkauksessa, jossa vatsalaukkua pienennettiin. 3 vuotta myöhemmin hänellä todettiin pahanlaatuinen kasvain kurkkutorvessa. Ruonansuu tunnettiin hauskuuttajana, mutta hän puhui myös elämänsä vaikeista ajoista. Jos nyt niitä tyyppejä tulee vastaan, jotka mun kouluaikana kiusi, niin on aika selvä, että ne haluaa tuntea minut. Minä en välttämättä halua tuntea heidät. Se on se.